Ei! Menee. No niin, ajat kielessä, niin mä saan sen painottaa. Vetää mun hulluin kiihdytyksiin. No niin, Milla, haluatko koittaa? Juu, kyllä mä metäs vois. Polkase ennen kuin se saatana hukkuu taas. Se ei äly, että se on niitä tukkeja. Heti lähtee vetämään hulluna. Se on Milla. Tää on hyvä treenaa enduro. Niin. Hyvä, että on se tämmöistä kone käyttää. Vetänyt tämmöset hyvät. Ja tästä tiellä mä voisin vetää sitä tiellä vähän. Mut Milla on ajanut enemmän kuin mä. Ja nyt sit loppu bensa. Et siis teidän 12 litraa nyt. En mä usko. Kyllä siellä pitäis olla vähän. Varatankki on toinen polvi. Mä en sit muista kummin päin varat. Kyllä pitäis olla vähän. No antaa se ajaa vielä. Vaihat. No huomaat kytkin luista. Niin muuten, sit pitää vähän säätää. Sillä jäi tohon puu tohon etulakaan. Toi vaan räppii välillä, et se ei niinku kiihdy vaan aina. Niin, mä ostin sen vikasena. Säädöt on vähän pielessä. Tai se on varmaan tosta kaasarista. Tää on samanlainen kuin mullekin oli, paitsi se on mun kamerilla nyt kun toi kamera. Tää on kaikista halvoin minkä löysin. 5. Pade, kuvassa. Käy kukaan. Miten meni noin kunnialle? Mik?
Mäkin vedän kuitenkin velitekin ihan jotenkin varovasti, mutta suorilla ja jossain mutkissa niin ihan vaan vittu pokkana kuin kaasua, mutta mä jarrutan niinku mutkiin selkeästi. Toi veti vittu mutkeja melkein puol täysiä vittu vielä. Se on ajanut vähän enemmän kuin minä. Mitä minä? Säkin oot ajanut enemmän kuitenkin kuin minä. Mä oon ajanut enemmän tällaisessa maastossa ja se on enemmän kuin mulla. Mut radalla se... Mikä? Pääkin vittu tää niinku särkee kun